Aina kun lähtee Monakossa liikkeelle, niin kannattaa heti ekana tulla kasinon kautta, koska heti ensimmäisenä rivissä 992 korimalli 911. Tää on Targa ja tää on Heritage Edition, eli vähän harvinaisempi yksilö, tosi hyvän näköinen, vähän tuonne viininpunainen spek, siinä lukeekin Targa. Sisältä myöskin niin vähän heikosti näkyy, mutta ratti on myöskin samanlainen viininpunainen, muutena vaalea sisusta, hyvän näköinen spek. Siinä menee itseasiassa Urus, joka oli just minuutti sitten tässä Targan vieressä parkissa, mutta lähti siitä ihan justiinsa. Myöskin nämä NS Retro-vanteet kuuluu tähän Heritage Edition Porscheen. Ja käsittääkseni tämä on perästä vähän erinäköinen kuin muut 992. Tässä on siististi kultasella toi Porscheen tagi, myöskin 911 vaatimattomasti lukee. Continental GT, perusauto on täällä. Sieltä tulee sattumoisia Rolls-Royce 488 Spider, ja ollaan näköjään parkkiin viemässä parhaimmillaan. Kasino taas täynnä ihmisiä. Täällä on hyvä sää tänään. Jengi on ulkona paljon. Täällä on lämmintä, porukka on teepaidat, shortsit päällä. Taivas on sininen. Aurinko paistaa. Sää on 10/10. Sitten jatketaan eteenpäin. Täällä on paljon muitakin, oikeastaan vielä hienompia autoja parhaita vasta tulossa. Sitten siinä on 488. Itse asiassa aluksi katsoin, että täällä oli joku spessumpi auto, koska siinä oli noin teippaukset, mutta perus 488 GT4 Lusso. Aha, se on näköjään lähössä sieltä. Onneksi kerrottiin kuvaamaan. Perus taas SF90 Stradale, keltainen yksilö. Tällä kertaa mä oon pari täällä nähnyt. Muistaakseni aika lailla punaisia ollut. Kiva nähdä myöskin keltainen. No niin, ja joku mimmihän sille lähtee ajaa tietysti. Kuinkas muutenkaan, hyvän valinnan on tehnyt. Meitsi olisi hyvin mahtunut sinne kyytiin. Sitten kun jatkuu tänne päin, niin siinä on DPS Superleggera Volante eli Avo. Näitä on muutaman nähnyt täällä. Enemmän näkyy niitä perus DP11-sia. Tää Superleggera on todella todella paljon hienompi ja luonnollisesti niin kuin aggressiivisempi versio muutenkin. Tää etumaski on tosi siisti, koska toi niin iso toi grilli tossa. Tavallaan aika pelkistetty, toimii tosi hyvin. Suomessa ei taida olla yhtäkään, niin kiva näitäkin on täällä nähdä. Hyvän näköinen, aika tämmönen elegantti sisusta, mikä nyt ei kamerassa taaskaan kauhean hyvin näy, mutta vaaleita nahkaa on paljon. Penkissä broderattu DPS. Ja takaa sen näköinen, ja tosiaan Avo, oikein hyvä täällä Monakossa. Aurinkoisella säällä hiilikuitu löytyy aika runsaasti, koko takadiffuusori on hiilikuitua. Myöskin toi pieni takalippa tuossa näyttäisi olevan hiilikuituneen, hieno auto. Mutta mistä mä eniten innostuin on tää. Katsos mitä sieltä vielä tulee. Sieltä tulee GT3. Mut joo, Speedsteri tosiaan, 911 Speedster, näitäkään. Niin kuin montaa muutakaan autoa ei ihan liikaa. Nää Suomessa näitä jopa 4 kappaletta taitaa olla, että viime kesänä taisin Helsingissä yhden spottaa, taisi olla sama värinenkin, punainen. Tosi makea auto. Tässä on paljon niin kuin eri 911-sista ja muistakin Porscheista niin osia otettu, tyypillinen speedster perä, ja näähän on rättikatolla. Mä en ole ihan varma miten se mekanismi toimii. Viime vuonna olin myöskin itse Boxster Spiderin kyydissä, missä aika lailla samannäköinen perä on ja samanlainen kattomekanismi myöskin. Se video on mun YouTube-kanavalla. Mä voin laittaa sen linkin tähän yläkulmaan jommalle kummalle puolelle, niin voitte käydä tsekkaa. Takapuskuri tähän autoon on otettu GT3 Touringista. Penkit muistaakseni 918 Spiderista, toki niihin on Speedster Broderaukset tehty.
Speedsterit on totta kai manuaaleja. Siellä näkyykin manuaalilaatikko. Moottori on tuttu, 4-litrainen, mikä 9000 asti kiertää. Eli huikea moottori manuaalilaatikolla höystettynä. Varmasti aika ainutlaatuinen ajokokemus. 911 R:stä hiilikuitunen konepelti. Etupuskuri puolestaan taitaa olla ihan perus GT3:sta. Etulippa sitten puolestaan, tää ihan pienen, niin tää on taas Speedsterin oma. Eli se on tähän autoon ihan vartavasten tehty. Hevosvoimia 510 ja 470 Nm vääntöä. Just niin kuin sanoinkin video alussa, niin Monacon kasino ei taaskaan pettänyt. Tänne kannattaa aina ensimmäisenä tulla. Ja tässä samalla kun kuvailee, niin tulee niin kuin mitä siistimpiä Porscheja koko aika ohi ja vastaan. Mä aikaisemmassa videossa sanoin sitä, että tällä näkee niin kuin Porscheja tosi paljon ja siihen on syynsä. Tuossa kasinolla on niinku rasittava olla, kun koko ajan kuuluu joku paukutus. Ei pysty toi ääni tulla. Jotain se duunata. Muutama Black Series onkin näkynyt jo aikaisemmin, mutta en ole yhtään nähnyt parkissa. Kiva päästä vähän lähempää kattoa. Yksityiskohtiin ja tarkemmin myöskin. Jää tämän kokoinen spoileri. Itse asiassa tässä oli samassa paikassa pari päivää sitten oli se Huracan STO. Ilmeisesti aika sama idea molemmilla autoilla, että on käytännössä katuautoja, mutta tehty kulkea radalla niin lujaa kuin mahdollista. Molemmissa autoissa jää tämän kokoinen spoileri ja myöskin aika niinku rohkea väri. Ja muutenkin on läppää lippaa, siellä se on täällä. Kumma ottaisitte mieluummin Black Seriesin vai sen Huracan STO, mikä näkyy vähän aikaisemmin. Mä laitan sen tähän taustalle, niin voitte vielä katsoa. Kommentoikaa alas, kumma ottaisitte. Mä ottaisin kyllä varmaan Huracan.
Tää on kyllä tosi kiva paikka tää Monaco. Täällä on koko ajan jotenkin semmonen kiva fiilis. Kadut näyttää puhtaalta. Täällä on turvallista. Ihmiset on mukavia ja kohteliaita. Tää olisi kyllä semmonen unelmapaikka asua ja mä oon päättänyt, että me tullaan muuttaa tänne. Joten seuraavaksi me lähdetään kattoon asuntoja. No niin, katsotaan sitten vähän näitä asuntoja. Siinä on 3 huonetta. Melkein 5 miltsiä. Oho, vielä kalliimpi. 5 600 000. Tässä olisi vuokrakämppä. 56 neliöä, 3,5 tonnia kuussa. 4 tonnia kuussa plus muut kulut. Tässä on vähän halvempi. 2800 plus 250 kuussa. Aika suolainen sekin. Melkein 5 tonnia. Oho, yli 7 tonnia. Halvin kämppä tähän saakka. Alle 2 miljoonaa. Aika kallis sekin. Tää on aika kallis, todella kallis. Täällä ei periaatteessa mitään alle miljoonalla. Kyllä se taitaa niin olla, että ei ole meikäläisellä varaa tänne muuttaa. Joten ei muuta kuin lähdetään takas töiden pariin. Katsotaan joskus tulevaisuudessa. Ja taas vedetään 600 porrasta ylös, että päästään kämpille. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte. Nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!